Tervetuloa ennätystehtaaseen Janne Kuisma. Noniin, terve Janne. Morjens. Terve. Tervetuloa tehtaaseen. Kuule, sä oot päätänyt lähteä näyttämään maailmalla, miten juodaan appelsiinimehua, niinkö? Kyllä. No niin, siinä on 3 litraa appelsiinimehua pöydällä. Ja sun pitäisi juoda se niin kuin mahdollisimman nopeasti, niinkö? Aivan. No kuinka kauan sä oot tämmöstä niin kuin harjoitellut? No oikeastaan No niinpä tietysti, pitihän se arvata. Et oo maidolla kuitenkaan kokeilla. No en sentu. No niinpä tietysti, pitihän se arvata. Oikeastaan mä oon vaan 1 kerran harjoitellut. Voi perkele! Jalkoihin? Kyllä. Jaha, mutta sä oot siis valmis? Kyllä. Käsiä kihelmöi. Joo, pikkuhiljaa. No niinpä tietysti, pitihän se arvata. Ja kurkku on kuiva? No kyllä. No niinpä tietysti. Paikoillanne valmiit ja sitten hörpitään. Helvetin hiki on. Kauhea hiki vaan. Miltä vaikuttaa? Menee, pullo lähti liikkeelle, 3 minuuttia ennen käytetty. Helvetin hiki on. Jaha, ja suomalainen mies on sisukas. Voit huilailla kaikessa rauhassa ja puhallella. Tässä on mitään paniikkia, meillä on tosiaan aikaa. Meillä on studioaikaa ensi vuorokauden puolelle saakka. Vajaa 2 minuuttia vasta mennyt ja hyvältä näyttää. Hei! Hoho! Aika kova sälli oot. Anna taas kaverin hetken huokasta noin. Saat kun herrasmies pitää suupielet ensin pyyhkiä, totta kai. No niin. Noniin, hengittele ihan rauhassa vielä. Kato, tää on TV-ohjelma, tässä saa hengittääkin välillä. Helvetin hiki on. Onko mies palautunut? Kyllä. No niinpä tietysti. Voi perkele!